Jari Luomaaho, Valtra huoltopalvelut, markkinointipäällikkö. No meillä kiertotalous tarkoittaa vaihteisto- tai sanotaanko voimansiirtokomponenttien uudelleenvalmistusta. Kun puhutaan esimerkiksi vaihteistosta, niin asiakkaallahan on mahdollisuus ja jälleenmyyjällä korjata se osin tai käyttää uutta, tai sitten tämä meidän uudelleenvalmistusvaihtoehto, eli tämmöinen vaihtoperiaatteeseen perustuva vaihteisto. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että meillä on olemassa oleva varasto, ja asiakas, kun tilaa meiltä vaihteiston, niin se siinä laskulla on erikseen tuotteen lisäksi omalla rivillä tämmöinen panttimaksu, joka sitten palautetaan asiakkaalle jälleenmyyjälle, kun myös se vanha vaihteisto on palautunut meille takaisin. No minkälaisia haasteita tässä on ollut toiminnassa? No tietysti se aluksi, kun et saadaan se niin sanotusti kierto päälle. Periaate kuitenkin on se, että meillä on heti toimittaa se varastosta. Niin se käytännössä tarkoitti, että myös tehtiin ihan uusista komponenteista olevia vaihteistoja siihen alkukiertoon. Eli käytännössä ensimmäiset kappaleet, mitkä asiakkaat sai, niin he tietämättään sai käytännössä uuden. Minkä takia te teette tätä, eli mitä hyötyä tästä on? No tämä on tosiaan yksi sellainen tämmöinen traktorin korjausvaihtoehto. Se on tosiaan nopea verrattuna esimerkiksi uuden komponentin, koska jos me tehtäältä tilataan uusi vaihteisto, se voi viedä kuukausia. Tämä on niin nopea, ja sitten myös nyt tässä on todettu vuosien aikana, että tämä on niin todella ihan kannattava liiketoimintamalli. Asiakashyödyt on siinä, että tietysti hinta on yksi tärkeä kuitenkin, ja hinta on sillä, että meidän tämä tuote on noin 30-40% edullisempi mitä uusi vastaava. Ja kuitenkin takuu on ihan sama yksi vuosi. No tässä esimerkki on nyt sitten, tämä on Romaniasta tullut, eli siellä on Valtra-asiakas ollut ja on todettu, että tässä ei ole järkeä lähteä enää ihan osin korjaamaan, vaan ehdottomasti tämä on niin kuin kaikille varmin ja taloudellisesti järkevin ottaa se meidän tuote, tämä uudelleenvalmistettu tuote. Eli tämä lähdetään sitten purkamaan, eli tuossa on nyt esimerkkinä sitten vastaavan tyyppinen vaihteisto, joka on laitettu pukille, missä aletaan purkamaan. Sen jälkeen meillä on tuolla ihan sellainen osien pesukone, missä kaikki osat pestään ja sitten tarkistetaan, että mitä osia voidaan käyttää uudestaan. Tämmöinen vaihteisto sisältää noin 250 eri komponenttia, kaikkia akseleita, hammaspyöriä, laakereita, tiivisteitä. Eli on siinä aikamoinen tietysti purkaminenkin, mutta se on meillä kuitenkin asentajat on ollut ja tehnyt näitä parikymmentä vuotta meidän voimansiirtotehtaalla, niin se ei kuitenkaan niin montaa tuntia vie. Kun asiakas palauttaa meille sen vanhan, niin se sama vanha ei mene sinne asiakkaalle takaisin, vaan meillä on olemassa varasto siihen. Eli tämä vaihteisto esimerkiksi, kun se puretaan ja lähdetään kasaamaan uudestaan, niin me voidaan tehdä sitä jo vähän jopa erilainen, koska jos tämä on semmoinen tyyppi, mitä meillä ei paljon ole kulunut, me tehdään sitten sellainen, mitä mille on niin kuin enemmän ollut kysyntää. Me pystytään sitä muokkaamaan. On olemassa 40 km/h ja 50 km/h olevia vaihteistoja, niin me voidaan tehdä sitten siitä tavallaan pienin osa muutoksin vähän erityyppinen, mikä sitten on järkevää pitää varastossa. Voi olla, että joskus me pystytään käyttämään jopa 90% uudestaan. Joskus se voi olla tosiaan tosi pieni, vaikka 20%, että se vaihtelee paljon. Mikä meille on tärkeää, että me pystytään käyttämään tämä kotelo uudestaan. Ja näissä on se hyvä asia ollut, että nämä, vaikka se olisi ollut 20 vuotta traktorissa, niin se pystytään käyttämään sanotaanko 95% uudestaan. Eli tässähän sitä, jos puhutaan tästä kiertotaloudesta ja tästä energiataloudesta, niin jos tämmöinen kotelo lähdetään tavallaan tekemään ihan alusta, lähdetään kaikki valut tekemään, koneistukset, niin siinähän kuluu valtava määrä energiaa just tässä kotelossa. Eli tämä on se meidän se isoin juttu, tämä kotelo. Ja se on todettu, että se pystytään käyttämään todella hyvin uudestaan. Joo, ja sitten tosiaan mitä ei voida käyttää uudestaan, niin tietysti sitten lähtee asianmukaisesti metallikierrätykseen, että täälläkin ihan selkeätä vaurio on noissa hammaspyörissä. Ja onko siinä sitten joku, että miten huono kunto tänne voi tuoda? Kaikki käy. Me on otettu se riski, että me tehdään sillä helpommaksi sille
jälleenmyyjälle neuvotella se hinta sen asiakkaan kanssa, ettei tule yllätyksiä jälkeenpäin. Valtran osalta ja voimasiirtojen osalta tämä toiminta alkoi 2012 vuoden lopussa. Silloin aloitettiin tuolla Suolahden tehtaan yhteydessä, oli sellainen halli, missä me alettiin tekemään tätä uudelleenvalmistusta. Mutta nyt sitten vuosien myötä tässä on tämä kysyntä ja meidän tarjonta kasvanut niin paljon, että meidän tilat jäi auttamatta pieniksi. Ja nyt itse asiassa, missä nyt ollaan, niin tämä on nyt vasta tässä toukokuussa 2018 muutettu. Tässä meillä on moninkertaiset tilat verrattuna aikaisempaan. Ja tämä toiminta on alusta asti ollut tosi vahvasti kasvavaa, että on kasvettu 10% vuodessa. Ja meillähän on myös moottoreista vastaavaa toimintaa tuolla Nokian Linnanvuoren moottoritehtaalla. Ja myös sitten meidän sisarbrändillä Fendillä on vastaavaa voimasiirtotoimintaa Saksassa. Että sillä tavalla tämä on meillä niin kuin ihan iso ja tärkeä osa koko tätä meidän varaosahuoltobisnestä.